Olen usein käynyt Pielavedellä Urkin polulla. Seuraava runo on sieltä käynnistä. Sitä voisi nimittää vaikka aateloiduksi luonnoksi. Siellä Urkin polulla olin minä lähellä luontoa. Mieleeni hiljaa kudoin sille ikuista peittoa, joka maailmalta puuttuu. Jopa luonnosta se suuttuu. Pitkospuita pitkin käyntiverkkaan käy. Luonnolta voimaa litkin, kun se sammalilla minulle näyttäytyi. Siis kiitos, luonto oiva. Jopa kivetys on pehmeä. Se on kaikkien aateloima, koska se on aina lähellä. Kiitos Pielavesi ja Urkin polku. Kiitos. Tuolla on jo määrän pääni, sitä kostin nyt astelen trallalla. Siellä hetkelevät käymme, sekä siellä lauletaan trallalla. Laulaen, laulaen, aina laulaen. Miestä sinne kiirehtää. Siellä on Urkin mökki. Tuskin polulla viettänyt aikaa.